prominent Latvian writers and thinkers Dainis and Aspazija share their 150th anniversary with Latvian presidency of the Council of the European Union. Their ideas live on. Now, before your very eyes, Dainis and Aspazija will also be revived to converse with distinguished persons from the whole of Europe. Minua ei pelota se, että kirkko muuttuu. Minusta on tärkeää se, että kirkko on mukana muutoksessa yhdessä niiden ihmisten kanssa, jotka tuovat lainsäädäntöön tai asenneilmastoon oikeudenmukaisuutta ja myös vaiettujen ja vaiennettujenkin ihmisten tarinoita. Ja ennen kaikkea me tarvitsemme nyt tällä hetkellä syrjäytyneiden naisten kertomuksia, jotta oikeasti tiedämme, että EU:ssakaan kaikki eivät ole rikkaita ja hyvinvoivia. Näiden naisten äänen me tarvitsemme ollaksemme myös EU:ssa uskottavia, ollaksemme myös kristittyinä uskottavia, sanomamme mukaisia. Kvientulīgā, trīcīgā, kvēlošā dvēsle nāc runāties. Mitäpä siitä piittaat, että sinua vihataan? Tee työtäsi. Bet nāc nāk, un es nevaru darīt savu darbu. Nuku siis ja unelmoi. Lepää ja valmistele seuraavia töitä. Bet te nāc nepāriet. Sytytät silloin lamppusi. Bet ja tu izdzēši. Loista itse.